Lämpimästi tervetuloa Aivan ihkauden podcastin Tapsathakin pariin. Tämä on Tapiolan lukion oma podcast, jossa jutustellaan kaikenlaisista mielenkiintoisista aiheista ja haastatellaan kiinnostavia henkilöitä. Puhetta ja keskustelijoita yhdistää luonnollisesti meidän rakas koulu Tapiolan lukio. Ekan kauden väljänä teemana on media ja yhteiskunnallinen vaikuttaminen, josta riittää monenlaista puhetta. Ota siis podiseurantaan ja pysy kuulolla. Tämän aivan ekan jakson juontajina toimimme me, Monika ja Enna. Ja vieraiksi me ollaan saatu 2 Tapiolan lukion alumnia, kulttuurin moniottelija Tapio Viinikangas ja ekonomisti Anni Marttinen, jotka kertoo meille itsestään, työstään ja siitä, miten käyttävät somea työssään. Lämpimästi tervetuloa Anni ja Tapio. Aivan mahtavaa olla täällä, ihana konsepti. Okei. Anni, kerro kuulijoillemme, kuka olet ja mitä teet työksesi? Moikka, mä oon Anni Marttinen ja mä olen pääekonomisti Tehy ry:llä, eli Hoitajien liitossa. Ja mä teen työkseni ekonomistihommia. Okei. Sä oot sanonut, että talous on mekanismi, jolla voidaan muuttaa maailmaa. Perustelisit sä vähän tätä väitettä? Joo, mä näen, että talous tosiaan on mekanismi, jolla voidaan muuttaa maailmaa, koska kaikki kulkee talouden kautta. Talous ja raha ohjaa sitä, minkälainen yhteiskunta meillä on. Tällä hetkellä me eletään semmoisessa järjestelmässä, jossa me päätetään esimerkiksi tiettyjä määrärahoja, mihin me laitetaan määrärahoja. Laitetaanko me ne vaikka teihin vai laitetaanko me ne johonkin tasa-arvotoimiin vai mihin me laitetaan ne rahat, niin se aina vaikuttaa siihen, minkälaista yhteiskuntaa me muokataan. Niin sen takia mä näkisin, että taloudella pystytään vaikuttamaan meidän yhteiskuntaan. Joo. Sä teet paljon myös talousaiheista sisältöä someen. Pystyykö somessa muuttamaan maailmaa? Somessa pystyy ainakin vaikuttamaan maailmaan. Mä näkisin sen niin, että pystyy hyvin vaikuttaa siihen keskusteluun, mitä me käydään. Nyt tuli Sitralta just eilen semmoinen tutkimus, missä sanottiin, että somen sisältö on hyvin oikeistolaista, joten se niin kun se sisältö on tietynlaista, niin se vaikuttaa myös siihen, miten me ajatellaan maailmasta, miten me ehkä millaista sisältöä me kulutetaan, niin kyllä mä sanoisin, että somessa pystyy vaikuttamaan myös maailmaan. Sitten otetaan sama kysymys Tapiolle. Kuka sä oot ja mitä teet työksesi? Mä olen muusikko ja somevaikuttaja. Olen aloittanut viulun soitolla ja nykyään just teen viulistin töitä ja keikkoja ja sitten somevaikuttajan töitä monipuolisesti. Myöskin juontotöitä teen. Kyllä, aika monipuolinen on mun arki. Ja miten sä luonnehtisit sun somepersoonan? Mä oon kulttuurin lähestyttäväksi tekijä. Erityisesti korkeakulttuurin. Se koetaan joskus aika nyt sellainen luotaan työntävänä, mutta vieraana maaperänä. Niin sitä mä teen lähestyttävämmäksi. Ja sitten mä puhun seksuaalivähemmistöistä hyvin itseironisesti ja myöskin mielenterveydestä. Siinä on 3 kombo, joka mun somepersoonaa johtaa. No me voitaisiin aluksi vähän haastatella Annia ja Tapio saa hetken vetää happea. Hui. Anni, sä kerrot Hattaratalouskirjassasi siitä, miten 2008 finanssikriisi ja lukion taloustiedon kurssit herättivät sinussa paljon kysymyksiä, että yhteiskuntaopin opettaja kehotti sinua hakeutumaan yliopistoon taloustieteitä lukemaan. Kuka tämä opettaja oli ja kertoisitko lisää siitä, että miten lukiovuodet vaikutti sun opinto- ja urapolkuun? Joo, hyvä kysymys ja ihana muistella niitä hyviä aikoja. Tosiaan se taisi olla Henri Ruusuvuori, joka opetti silloin tätä tai kansantalouskurssia ja mua silloin tosiaan pohditutti nämä talouskysymykset, pohditutti se, että miten talousasiat vaikuttaa meidän yhteiskuntaan ja erityisesti mä muistan lämmöllä mun lukioaikaista opettajaa myös Pia Liimataista, joka ohjasi mua tämmöiseen Euroopan EYP-toimintaan, European Youth Parliament-toimintaan, joka silloin ehkä herätti musta vielä enemmän näitä kiinnostuksia talouskeskusteluihin, että me päästiin puhumaan tosiaan eurokriisistä silloin näissä
nuorten parlamentin tämmöisissä istunnoissa ja vietettiin ne viikonloppuja Euroopassa eri maissa. Niin se oli tosi kivaa ja muistelen kyllä lämmöllä ja on ihan semmoisia konkreettisiakin vaikutuksia tullut, että Pia suositteli mulle erästä kirjaa joka kertoi Kiinasta ja mulla silloin heräsi kiinnostus niin kuin Kiinan maata kohtaan ja sitä kulttuurivallankumousta. Siitä, että mitä siellä on oikein käynyt ja mä halusin lähteä tutkimaan Kiinaa lisää ja mä aloin opiskelemaan mandariinin kiinan kieltä ja menin sinne vaihtoon myös. Niin tässä on niin kuin paljon tämmöisiä yhtymäkohtia. Joo, wow, onpa mielenkiintoista. Nykyään sä kerrot olevas feministinen ekonomisti ja sua on kutsuttu Suomen ensimmäiseksi sellaiseksi. Mitä tämä niinku käytännössä tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että mä oon nähnyt, että semmoinen perinteinen talouspuhe keskittyy aika paljon tämmöisiin koviin teemoihin. Me puhutaan paljon velasta ja alijäämästä, työllisyydestä, bruttokansantuotteesta ja talouskasvusta. Niin mä tuon siihen talouspuheeseen mukaan myös esimerkiksi tasa-arvoasioita ja ympäristöasioita, joita on perinteisesti pidetty vähän tämmöisinä pehmeämpinä arvoina, vaikka mä itse näen, että ne on siellä talouskeskustelun ihan ytimessä ja sitä kovaa taloutta. Nehän harvoin jotenkin nähdään tai keskustellaan sellainen hyvin erillisinä. Eikö? Jotenkin, vaikka ne liittyy toisiinsa. Just näin, ja sitten se tosi usein menee siihen, että ihmiset, jotka on vaikka sosiologeja, niin ei saa sit ääntä siellä talouskeskustelussa, tai jotka niinku keskittyy näihin, tai ympäristötutkijat, niin ei saa sitten talouskeskustelussa ääntä. Okay. Joo. Sä ravistelet myös kuvaa stereotyyppisestä ekonomistista, esimerkiksi värikkäällä ja näyttävällä pukeutumisella sekä offline ja somessa. Millä muilla tavoilla sä oot ravistellut muiden ennakkoluuloja ja rikkonut stereotypioita ja mihin sä sillä pyrit? Hyvä kysymys. Mä oon ehkä myöskin se semmoinen oma olemus, semmoinen ehkä anteeksi pyytelemättömyys siitä, kuka mä oon ja miten mä puhun asioista ja miten mä otan tilaa talouskeskustelussa. Myös se tverkkaaminenkin on ollut joskus hyvin semmoinen räväyttävä asia, jota mä oon tehnyt ja tuonut sen esille, vaikka on itse ekonomisti. Niin se, että mihin mä pyrin, on nimenomaan ehkä just se, että mä haluan laventaa sitä kuvaa, mikä meillä on asiantuntijoista, että asiantuntijoiden ei tarvitse olla semmoisen tiettyyn boksiin meneviä, harmaita jakkupukuisia miehiä. Voi olla ihan sen näköinen ja kuulonen ja makunen, kun haluaa. No Tapio, sä voitit 2025 keväällä Ylen kilpailun Sointubori ja tyrkyt, jossa siis Sointubori koulutti kokelaita siihen, miten omasta persoonasta tehdään kaupallinen tuote. Lisäksi sä oot ehdolla toukokuussa pidettävissä Tupekon Awardsissa vuoden 2026 positiivisimmaksi vaikuttajaksi. Mihin sä haluat vaikuttaa ja mikä sai sut ryhtymään vaikuttajaksi? Onpa monitahoinen kysymys. Sitä voi lähteä purkamaan jotenkin tosi monesta vinkkelistä. Mun vaikuttajuus tietenkin lähtee mun oman persoonan kautta. Siitähän se on lähtenyt, että mä olin varsinkin lukioaikoina vielä mä olin tosi kuuliainen ja jotenkin tunnollinen. Soitin viulua, kävin viulun tunneilla, soitan siis edelleen, mutta se jotenkin se oma tunnollisuus oli siinä niin kuin jotenkin läsnä. Ja sitten niin kuin kaiken tämän lukioprojektien ja lukioajan myötä heräsi semmoinen jotenkin palo siihen niin kuin tuoda, jotenkin vähän just räväyttää, tavallaan tuoda näitä mun aiheita, lähteä rikkomaan tätä korkeakulttuurin jotenkin semmoista tunnollisen tekijän kuvaa. Ehkä se lähti vähän siitä. Sitten mä sain yhden semmoisen sisällöntuotantoprojektin yhteen orkesteriin ja sen tehtyäni mä sain rohkaisun jotenkin siihen, että hei, tässä voisi olla semmoinen juttu, joka selkeästi puhuttelee yleisöä jotenkin uudella tavalla tuoda kulttuuria esille, jotenkin just rennommin ja sellainen trendien ja sometrendien niin kuin, niitä hyödyntäen ja siitä se sitten tavallaan lähti se mun somen tekeminen. Oliko siinä joku toinen osio siinä kysymyksessä?
No mä luulen, että sä vastasit ihan hyvin tähän. Joo, sellainen, niin, siitä se lähti ja sitten toki niin kuin myöhemmin on tullut sit mukaan sitten just nämä seksuaalivähemmistöaiheet tavallaan siinä vaiheessa, kun se someympäristö tuli sellainen tutuksi ja sitten vähän kasvatti semmoista niin kuin häpeän sietokykyä, että siinä niin kuin somen tekemisissä ollaan niin kuin häpeän kanssa jotenkin paljon tekemisissä. Jos siitä niin kuin haluaa oikeasti puhututtaa ja vaikuttaa asioihin, niin pitää olla räväkkä, niin sitä sitten pikkuhiljaa lähdin haastamaan ja mukaan. Sitten mä oon niin kuin laajentanut niitä aihealueita myös, mutta siitä kulttuuristahan se silloin lähti ja musiikista. Mulla heräsi tällainen kysymys, että olet vähän silloin niin kuin aikaisemmin jo niin kuin lukioaikoina tai sitäkin ennen, jos teillä on ollut silloin jo kiinnostusta niin kuin somea kohtaan, niin oletteko te saanut jotenkin hyödyntää teidän niin kuin opinnoissa sitä somekiinnostusta tai onko tullut jotain tällaisia mahdollisuuksia, kuten esimerkiksi tämä meidän niin kuin media- ja vaikuttaminen kurssi, niin onko ollut jotain sellaisia, joista olette saaneet hyödyntää? No siis tavallaan mediaan liittyvä. Mä en muista, että mikä kurssi se oli, mutta me tehtiin Radio Helsinkiin mun luokkakaverin kanssa, siis tämmöistä Elämän kevät-ohjelmaa. Että se meni siis ihan niin kuin radioon ja Radio Helsinkiin. Ja tehtiinköhän me nyt pari jotain jaksoa sinne. Ja sitten meillä taisi olla jotain vieraita ja se oli jotenkin tosi semmoinen, niin kuin, että vau nyt niin kuin, oltiinkohan me peräti niin kuin täällä niin kuin samassa studiossa äänitettiin niitä ja se oli jotenkin sellainen aika professionaali. Niin kuin, tiedätkö, semmoiseksi ekaksi, että niin kuin tommoiseksi mediaprojektiksi. Se oli just samoihin aikoihin, kun mulla oli toi eka semmoinen sisällöntuotantoprojekti tavallaan, josta mulle maksettiin. Niin se oli jotain niin kuin samankaltaista. Tuli sellainen, että okei, että mä osaan, niin kuin, kun me käsikirjoitettiin ne jaksot myöskin kahdestaan silloin se mun parin kanssa, niin se oli jotenkin tosi inspiroivaa. Sen mä kyllä sanon, että se on niin kuin saattanut, tiedätkö, edesauttaa sitä jotenkin, että on tullut itsevarmuutta vaikka käsikirjoittamiseen, sisältöjen käsikirjoittamiseen. Mä en voi valitettavasti kompata koska silloin ei tainnut olla mitään someja, kun mä olin lukiossa. Niin, aivan, totta. Mä oon sen verran fossiili, mutta silloin kun mä aloin opiskelemaan yliopistossa, niin silloin niin kuin heräs. En saanut mitään niin kuin koulutusta aiheeseen, mutta silloin se niin kiinnostus heräsi. Okei. Mielenkiintoista. Hyvä kysymys. Hyvä kysymys. Vielä, Tapio, sä puhut avoimesti TikTokista just tästä sun seksuaalisesta suuntautumisesta, jota sä vähän avasitkin tässä aikaisemmin. Joo. Ja sä teet siihen liittyvää sisältöä ainakin just TikTokissa ja Instagramissa, se mitä me löydettiin. Ja onko sun seksuaalinen suuntautuminen ja sun tapa puhua siitä niin kuin rennosti, niin vaikuttanut sun uraan somepersoonana tai sitten niin kuin yksilönä myös? Ja jos on, niin miten? Ja entä mitä vaikutuksia sillä on sitten ollut sun niin kuin suhun yksityishenkilönä? Tästä tulee jotenkin heti mieleen tavallaan se, että on hyvä erottaa tavallaan se, että mikä se sun niin kuin sisin on ja sitten tavallaan se, että mitä sä näytät tonne. Et samaan aikaan vaikka se mun seksuaalivähemmistöistä kertova puhe saattaa olla just hyvin räväkkää ja semmoista, niin se ei ole niin kuin tavallaan, että jos sä niin kuin me ollaan tässä näin ja keskustellaan, niin en mä ole se niin kuin ihminen tavallaan. Siinä on aina vähän jotenkin niin kuin potkua pistetty niin kuin lisää ja se on tietyllä tapaa performatiivista ja mitä se kuuluukin olla. Niin kuin siitä mä niin kuin tykkään tehdä myös niin kuin huumoria ja se on niin kuin oma kantaa ottava taiteenlajinsa. Mutta tavallaan sen niin kuin erottaminen, ettei myöskään jotenkin rupea ajattelemaan, että mun on nyt oltava, kun mä somessa niin kuin oon tietynlainen tai puhun jotenkin, niin kuin vedän jotain läppää siellä, niin mun pitää olla se niin kuin sama hassuttelija jotenkin ja lyödä, tiedätkö, yli jotenkin yksityiselämässä myöskin. Että tavallaan, että vaikka ne asiat on niin kuin totta, mitä mä siellä somessa puhun korostetusti, niin siinä tulee just ne omat rajat tavallaan vastaan, että sun ei niin kuin tarvi sit jotenkin tuoda sitä samaa niin kuin jotenkin sun yksityiselämään, vaan sitten niin kuin
yksin kun kamera hiljenee, niin sitten saa jotenkin niin kuin vapautua siitä taakasta, että mun, niin kuin ikään kuin taakasta, että mun pitäisi jotenkin olla tosi viihdyttävä tai jotenkin, niin kuin, ettei se oma identiteetti jotenkin vääristy. Ehkä sellainen se on jotenkin aiheuttanut tämä somettaminen tämmöisiä niin kuin identiteettipohdintoja, että miten mä olen aito. Palaan lopulta siihen aitoon minään. Tuossa heräsi mulla semmoinen ajatus, että se niin kuin somessa saa myös niin kuin muuttaa sitä tai niin kuin muuttua henkilönä. Että kun me kaikki kasvetaan ja sitten kun on tehnyt 10 vuotta somea, Totta. niin sä saat myös kasvaa siinä niin kuin sen somen kanssa ja sä saat myös näyttää uusia puolia itsestäsi. Se saattaa olla yleisölle joskus jopa hämmentävää, mutta se niin kuin, että mä oon ainakin kokenut sen, että se on ollut tosi tärkeää huomata. Siis just, että kun rupesi silloin niin kuin korona-aikaan tekee sketsejä niin kuin homostelusta niin sanotusti, niin sitten siitä jää just helposti semmoinen, että okei, nyt mun pitää niin kuin olla sitten aina tää hauska tyyppi. Mutta nyt mä oon huomannut viime vuosina, että sinne on tullut vähän semmoisia pehmeämpiä sävyjä ja jotenkin vakavia sävyjä. Ja nykyään myös, niin kuin, en mä ole pelkästään se niin kuin TikTokissa hassuttelija ja jotenkin semmoinen itseironinen, vaan mä oon myös ottanut siihen jotenkin paljon vakavuutta ja semmoista just haavoittuvaisuutta mukaan. Että just hyvin sanottu, että tavallaan, että sitä voi niin kuin pitää jotenkin pysyä rehellisenä itselleen ja muuttua rohkeasti matkan varrella. Samalla säilyttäen jotain vanhaa, mutta sitten tuoden siihen jotain uutta. Joo, tosi mielenkiintoista. Seuraavaan kysymykseen, niin somevaikuttamiseen liittyy usein aika polarisoituneita mielipiteitä, että toisessa ääripäässä sitä pidetään just itsekeskeisen ja kaupallisen kulttuurin huipentumana, kun sitten taas toisessa ääripäässä nykyaikaisen yhteiskunnallisena niin kuin vaikuttamisen muotona. Mikä on, Anni, sun mielestä yleisin väärinkäsitys somevaikuttamisesta tai somevaikuttajista, jonka sä haluaisit oikaista? No ehkä toi, mitä mä aikaisemmin puhuttiin, kun Tapio mainitsi, että ollaan semmoinen yhden henkilön mainostoimisto, niin se voi pitää paikkansa, mutta sitten se voi olla myös niin kuin ihan myös päinvastaista, että voidaan olla tavallaan, että jos ei ollakaan vaikka kaupallisia somettajia, vaan ollaan ehkä sitten niin kuin vaikka jossain organisaatiossa, niin sitten se voi olla semmoista niin kuin yhteiskunnallista vaikuttamistakin. Ja mä näkisin sen, että somevaikuttajilla on tosi iso rooli nykyään siinä, että myös sen lisäksi, että tehdään kaupallista sisältöä, mutta myös niin kuin muokataan, ollaan osa sitä keskustelua. Jotkut somettajat somevaikuttajat tekee niin kuin kansalaisaloitteita ja on myös niin kuin politiikassa hyvin vahvasti mukana tai siirtyy sitten somevaikuttamisesta politiikkaan. Että se on myös voi olla semmoinen niin kuin ponnahduslauta. Joo. Entä Tapio, onko sulla joku vääryys, jonka sä haluaisit oikaista? Ehkä tavallaan se, että monesti kun puhutaan kaupallisuudesta ja ei-kaupallisuudesta, ne nähdään jotenkin kahtena eri ääripäänä ja sitten ei saisi olla mitään siltä väliltä tai niitä samaan aikaan. Jotenkin mä oon itse taiteilijana tämän kanssa jatkuvasti, se on läsnä. Että törmää, ei nyt suoraan tavallaan, mutta vähän epäsuorasti rivien väleissä törmää välillä jotenkin semmoiseen, että ajatellaan, että sä et ole niinku uskottava, jos sä teet jotain kaupallista tavallaan sun tämmöisen niinku mystisen taiteilija-identiteettisi rinnalla, mikä on musta vanhanaikaista. Että tavallaan samalla, jos on vakavasti otettava taiteilija. No, mitä ylipäätänsä on vakavasti otettavuus? Se nyt on asia erikseen, mutta tavallaan, että jos niin kuin mieltää itsensä taiteilijaksi, niin miksi ei voisi samalla sitten olla myös kaupallisissa projekteissa? Että onhan munkin niin kuin arki koostuu niin kuin tosi moninaisista töistä ja projekteista, ja osa on niin kuin kaupallisempia kuin toiset. Ja sitten se vaan niin kuin
on niin, että mä nyt oon oppinut hyväksyä sen, että jos se nyt sitten on tavallaan se, että joku sitten ei niinku pidä siitä tavallaan, että millainen mä oon ja miten mun mielipiteet tulee esille tai jotenkin, että ikään kuin mun pitäisi olla jotenkin semmoinen tyhjä taulu niin kuin tavallaan muusikkona, että multa jäisi joku muusikkotyö vaikka saamatta sen takia, että mä oon ottanut kantaa johonkin tai näin, niin sitten se ei ole ehkä sitten se mun paikka, missä mun pitää niinku kannattaa olla. Et mä teen sitten töitä semmoisten ihmisten kanssa, jotka jotenkin tukee mua mun matkalla. Aika filosofiseksi menee nyt kyllä. Tällaista tää on. Okei, seuraavaksi meillä olisi Tapiolan lukiossa jo perinteeksi muodostuneet pikakysymykset, joihin me haluttaisiin teiltä lyhyt vastaus ja ei mielellään perusteluja. Aivan. Okei, Anni, Instagram vai TikTok? Instagram. Tapio, postaus vai story? Story. Anni, tekstari vai soitto? Tekstari for sure. Joo. Se oli selkeä. Tapio, sulla on selkeä oma tyyli pukeutua. Ja seuraava kysymys on asusteista, eli hattu vai huivi? Hattu. No Anni, sä ilmaiset itseäsi rohkeasti. Keynote-puhe vai verkkausvideo? Verkkausvideo. Sitten vielä Tapio, niin bändissä vai soolona? Bändissä. Joo. Tapio, sut valittiin Tapiolan lukion vuoden alumniksi. Onnea siitä. Kiitos. Tämä kunniamaininta annetaan siis entiselle Tapiolan lukiolaiselle, joka on omalla panoksellaan vahvistanut Tapiolan lukion yhteisöllisyyttä lukiovuosinaan sekä valmistumisensa jälkeen. Lisäksi Tapiolan lukion lakkiaiset alkaa aina sun säveltämällä juhlamarssilla Laus Juventutis. Sä olet siis antanut meille tosi paljon, mutta mitä Tapiolan lukio on antanut sitten takas sulle? Tapiolan lukio on antanut mulle vapauden niin kuin tutkia sellainen itseäni ja kaikkea itsen ilmaisun mahdollisuuksia tosi monipuolisesti. Nyt kun rupeaa miettimään, että oli niitä musikaaleja ja sitten mä sain säveltää ja sitten oli se just se radio-ohjelma, mitä tehtiin. Hirveän niin kuin jotenkin monipuolisia, kaikkea matkoja, mitä tehtiin. Ja sitten muutenkin kaikki ne ihmiset ja opettajat, että ne on niin kuin jäänyt jotenkin tosi lämpimästi jotenkin mieleen tavallaan, että on jotenkin, ei ole tavallaan painostettu jotenkin mihinkään tiettyyn suuntaan, mikä voi olla sellainen joissakin oppilaitoksissa vähän semmoinen, että semmoinen kirjoittamaton sääntö joskus, että ohjataan niin kuin ikään kuin, että no niin, että johonkin tiettyyn, tiedätkö, kouluun siitä sitten jatkamaan tai suuntautuu tietyllä tavalla, niin mä oon jotenkin saanut tosi vapaasti, kun mä oon saanut tai ehdottanut jotain ja sitten on ollut sellainen, että joo, että aivan mahtavaa ja niin kuin, siitä mä oon niin kuin tosi kiitollinen, että se ei ole mikään itsestäänselvyys, että on ollut jotenkin huikea sellainen kasvaa tämmöisessä ympäristössä, että siitä voi olla tosi kiitollinen. Joo, wow. Kuulostaa samaistuttavalta. Ja Anni, kun sä muistelet omaa lukioaikaas, niin mitä sä haluaisit sanoa 18-vuotiaalle itsellesi? Että anna palaa vaan. Se, siis, että ihmiset tulee sanomaan, että sun pitäisi olla erilainen tai tehdä asioita toisin, että et sä voit tehdä noin ja et sä voit pukeutua noin ja sä et voi sanoa noin, niin sitten pusket vaan sen läpi ja uskot ittees ja kuuntelet sitä sun sisäistä ääntä aina. Ihanaa, inspiroivaa tulee sieltä kaikenlaista. No sitten vielä tällaiset loppukysymykset, että millaisia terveisiä lähettäisit nykyisille lukiolaisille?
Otetaan molemmilta vastaanut, jos vaikka Anni haluaa aloittaa. No varmaan toi aika samanlainen, mitä mä sanoisin itselleni 18-vuotiaana, että oikeasti antakaa vaan palaa ja älkää kuunnelko niitä ääniä, jotka epäilee teitä ja uskokaa itseenne ja siihen paloon, mikä on sisällä ja menkää sitä kohti. Joo, tosi hyvä. Siis mä jotenkin ajattelen, että on tärkeää muistaa se, että kaikki on ohimenevää tavallaan niin hyvässä kuin pahassa, että jos joku huono ajanjakso on, niin se menee ohi. Aivan varmasti menee ohi. Ja sitten myöskin se, että osaa niinku nauttia niistä lukiovuosista, että mä niinku ymmärrän todella sen, että se on niinku, voi olla tosi stressaavaa just niinku kirjoitukset tulossa ja sellainen niinku tässäkin ja niin kuin siihen kasautuu tosi lyhyen aikaan jotenkin paljon semmoisia odotuksia, mutta se ei niin kuin todella määritä sitä sun tulevaisuutta. Että osaa tavallaan nauttia niistä vuosista jotenkin. Tämä on jotenkin hyvä nyt sellainen niin kuin jälkikäteen sanoa aina, että miten pitäisi niin kuin tehdä, mutta jotenkin ehkä sellainen niin kuin välillä osata elää päivä kerrallaan. Jes, mahtavaa. Kiitos paljon tästä haastattelusta. Kiitos. Kiitoksia teille. paljon. Oli oikein antoisaa. No Enna, tässä oli nyt eka Tapsatalk-podcastin jakso. Mikä fiilis? Tosi hyvä. Oli kyllä todella mielenkiintoista ja innostavaa. Niin oli. Ja parastahan on, että näitä jaksoja tulee lisää. Ensi jakson aiheena on vaikuttaminen perinteisessä mediassa ja siinä kuullaan Ylen toimittajan Justas Stasevskin ja oman ihanan opemme Pia Liimataisen ajatuksia vaikuttamisesta sekä eurooppalaista arvoista. Voikohan perinteisessä mediassa työskentelevä toimittaja esittää omia näkemyksiään samalla tavalla kuin somevaikuttaja? Tai kuinka paljon opettaja voi tuoda opetustyössä omia näkemyksiään esille? Mielenkiintoista päästä kuulemaan vaikuttamisen tästä puolesta. Pysykää siis kuulolla.